Neuvostoliitto hyökkäsi Suomeen 30. marraskuuta vuonna 1939. Tästä alkoi talvisota. Tuota hyökkäystä edelsi Neuvostoliiton ja Suomen väliset neuvottelut, joiden aikana Neuvostoliitto oli esittänyt Suomelle erilaisia vaatimuksia, ennen kaikkea rajakorjauksia. Näihin vaatimuksiin suostuminen olisi tehnyt Suomen sotilaallisen puolustamisen mahdottomaksi, ja Neuvostoliitto oli myös esittänyt erilaisia vaatimuksia Baltian maille, ja kuten tiedämme, siellähän näihin vaatimuksiin suostuminen johti sitten tosiasiallisesti maiden itsenäisyyden menettämiseen. Talvisodassa Neuvostoliitto hyökkäsi ilman sodan julistusta, ja tästä alkoi vaihe sotaa, josta Suomessa usein puhutaan 105. kunnianpäivänä. Talvisota päättyy 13. maaliskuuta 1940. Sitä seuraa sitten Moskovan rauhansopimus. Tämä hyökkäys oli sellainen, että Kansainliitto tuomitsi sen, erotti Neuvostoliiton jäsenyydestään ja ylipäätään sympatiat olivat voimakkaasti Suomen puolella. Sodan välittömänä syynä, siis tekosyynä, olivat niin sanotut Mainilan laukaukset, joissa Neuvostoliitto väitti, että Suomi oli iskenyt sitä vastaan tykistöllä Mainilan kylän alueella. Mitään tällaista ei ollut tapahtunut ja kyseessä oli neuvostoliittolainen propaganda, jolla oikeutettiin puuttuminen Suomen tilanteeseen. Itse asiassa propagandalla oli hyvin suuri merkitys siinä, kuinka tämä sota markkinoitiin Neuvostoliiton yleisölle. No, 105 päivää myöhemmin tämä sota päättyy tilanteessa, jossa Neuvostoliiton suurhyökkäys on epäonnistunut ja Suomen valloitus ei ainakaan siltä erää ole onnistunut. Mutta kun katsotaan maiden voimasuhteita ja tilannetta, niin selvähän se on, että Neuvostoliiton voimavarat olivat aivan valtavasti suuremmat kuin pienellä Suomella. Sen lisäksi jo tuossa vaiheessa, reilu 3 kuukautta myöhemmin, tilanne oli sellainen, että Suomi oli ponnistanut voimavaransa äärimmilleen, ja tämä tiedettiin kaikkialla. Suomalaiset olivat pystyneet tekoihin, joista myöhemmin puhutaan talvisodan ihmeenä. Kuitenkin taistelut päättyvät 105 päivää raivottuaan. Seuraa sitten Moskovan rauha. Suomi luovuttaa alueita Viipurin läänin suunnalla sekä muita alueita. Neuvostoliitto luopuu tässä vaiheessa Suomen valloitustavoitteesta ja tilanne siltä osin voisi sanoa, että rauhoittuu. Kysymys kuuluu, että minkä ihmeen takia Neuvostoliitto ei jatkanut hyökkäystä? Miksi rautaa ei taottu, kun se oli kuuma? Hiukan yli 3 kuukautta jatkuneiden taistelujen jälkeen Neuvostoliitto toteaa, että tämäpäs nyt riitti tältä erää. Jokainen tilannetta vähänkin ymmärtävä tajuaa, että voimasuhteiden näkökulmasta kyse oli siitä, että Suomi oli jo onnistunut odotuksia vastaan torjumaan hyökkäyksen, joka tavoite oli Suomen valloitus. Se oli selvinnyt myöskin Neuvostoliiton uudesta hyökkäysvaiheesta. Miksi ihmeessä Stalin totesi, että nyt riittää, eipäs vedetäkään pitkää päätyyn, vaan neuvotellaan? Näitä syitä voidaan ryhmitellä eri tavalla. Ja se, mitä te seuraavaksi esitän, ei ole mikään tyhjentävä esitys kaikista nyansseista, vaan keskittyy päätekijöihin, jotka olen ryhmittänyt tässä 4 osa-alueeseen. Lisäksi sellaisena yleisenä havaintona on se, että niin kuin sanotaan, tangoon tarvitaan 2. Molemmilla osapuolilla oli sodan päättyessä intressi vahva siihen, että sota lopetetaan. Eräs keskeinen lähtökohta sille, että Suomi oli valmis raskaisiin myönnytyksiin ja Neuvostoliitto ainakin toistaiseksi hylkäämään Suomen valloitustavoitteet, oli se, että nämä joutuivat tekemään päätöksensä hyvin epäsymmetrisessä tilanteessa, mitä tietoon tulee. Suomalaiset eivät olleet varmoja siitä, että voisivatko ne luottaa länsivaltojen lupauksiin siitä, että apua tulisi ja tulisiko sitä riittävästi. Britannia ja Ranskahan olivat luvanneet Suomelle apua.
Toisaalta ne eivät tienneet sitä myöskään, että kuinka nopeasti ja kuin millaisella voimalla Neuvostoliitto oli valmis jatkamaan hyökkäystä. Toisaalta sitten tärkeää on havaita se, että kun katsotaan tuolta Moskovan suunnalta käsiin, niin siellä ei tiedetty sitä, että kuinka huonolla tolalla Suomen armeijan tilanne oikeastaan oli, kuinka vähän tykistön ampumatarvikkeita erityisesti oli, kuinka suuria tappioita Suomi oli kärsinyt, kuinka vähän sillä oli enää reservejä jäljellä, eikä Moskovassa myöskään tiedetty, että minkälaisia siirtoja länsimailla todenteolla olisivat halukkaita tekemään, koska kyllähän siellä näitä motiiveja tiedettiin, että keskeisenä syynä sille, että miksi länsivallat olivat valmiita auttamaan Suomea, oli se, että tämä olisi tapahtunut sen avulla, että kauttakulku olisi ollut Ruotsin kautta, mikä olisi sitten mahdollistanut näiden Pohjois-Ruotsin malmikenttien varmistamisen, joilla oli taas merkitystä myöskin Saksalle, jolloin osapuolet eivät oikein tienneet, että mitä toinen osapuoli tahtoo ja mihin se todella pystyy, mihin pystytään venymään itse. Neuvostoliiton myöskin tämä helmikuun alussa käynnistynyt suurhyökkäys, mikä oli epäonnistunut, niin tilannehan oli sellainen, että edessä oli kelirikkoaika, jolloin Neuvostoliitossa tiedettiin, että uuden hyökkäysvoiman kokoaminen ja Suomen puolustuksen murtaminen vaatisi todennäköisesti uusien joukkojen keskittämistä ja niin paljon aikaa, että ratkaisutaistelut venyisivät pitkälle keväälle tai kesään, joka taas avasi niitä mahdollisuuksia, että jos joku todenteolla Suomen avuksi tulisi, niin sittenpä sitä aikaa tällaisen avun lähettämiseen oli. Suomen näkökulmasta tosiaan oli houkutteleva jatkaa sotaa sen takia, että apua oli luvattu, mutta kestäisikö Suomen armeija tilannetta. Ja sitten tämä Saksasta saadut signaalit siitä, että pitäisi tehdä rauha. Niinpä molemmilla oli tällainen kaoottinen näkemys tilanteesta, joka tiedettiin epävarmaksi ja siellä oli arvaamattomia seikkoja eikä ymmärretty sitä kokonaiskuvaa, joten oli loogistakin siinä, että voitaisiin tyytyä ratkaisuun, jolla jollakin tavalla ikään kuin kotiutettaisiin voitot. Neuvostoliiton näkökulmasta tilanne oli se, että he tiesivät, että mitä pidempään sota ratkaisematta jatkuu, sen todennäköisempää on se, että muita osapuolia todenteolla ehtii tulla mukaan. Neuvostoliitolla ei ollut mitään todellista intressiä ajautua sotilaalliseen konfliktiin Ranskan tai Ison-Britannian kanssa. Päinvastoin Moskovassa tiedettiin hyvin, että todellinen uhka, todellinen aito vihollinen oli nimenomaan Saksa. Ei haluttu tilannetta, jossa olisi aiheutunut sellainen kuvio, että puna-armeija löytäisi itsensä taistelemasta brittijoukkoja vastaan vaikkapa. Toisaalta Suomen näkökulmasta tässä oli myöskin sellainen ikävä potentiaali, että täällähän myöskin tiedettiin se, että ei se nyt apu ollut, mitä tarjottiin, niin sillä tavalla mitenkään pyytteetöntä, vaan kytkeytyy tähän laajempaan tilanteeseen. Että sellainen tietty kauhuskenaario oli se, että okei, apua saadaan, mutta että ajaudutaanko tässä nyt niin kuin suurvaltojen taistelutantereeksi. Eli kun alkoi avautua mahdollisuus sitten neuvotteluyhteyden myötä päättää sotaa, niin siinä oli myöskin tällainen tausta-ajatus, että tämä nyt välttäisi sen suurvaltasodan pelinappulaksi ja suurvaltasodan jalkoihin jäämisen mahdollisuuden. Mitä pitempään sota jatkui, niin molempien näkökulmasta siis tämä epäsymmetrinen tieto ja käsitys tilanteesta lisäsi sitä epävarmuutta, vaikeutti varautumista ja molempien näkökulmasta pitkittynyt sota sitten lisäsi mahdollisuuksia siihen, että sota laajenisi. Neuvostoliitolle se tarkoitti sitä, että jouduttaisiin sotaan sellaisia maita vastaan, jotka eivät olleet maita, jotka koettiin todella vihollisiksi, kun oli niitä oikeitakin ongelmia Saksan muodossa, ja Suomen näkökulmasta taas tämä, että jäätäisiinkö sitä sitten vain suurvaltojen taistelutantereiksi. Kolmantena seikkana on sitten se, että kun katsotaan sitä tilannetta, että missä nyt nämä
kontaktit sitten otettiin Moskovan ja Helsingin välillä, ja kun alettiin sitä tulitaukoa ja rauhaa hieromaan, niin hyvin olennainen juttu oli se, että aselevon ja sitä seuranneen Moskovan rauhan myötä molemmat pystyivät kertomaan omilleensa, että nyt ne keskeiset tavoitteet kuitenkin saavutettiin, että rauha ei ollutkaan minkäänlainen sinänsä niin kuin häviö, vaikka toki molempien näkökulmasta myöskin oltiin kaukana siitä ideaalisesta ratkaisusta. Neuvostoliittohan tämän sodan myötä sitten sai saneltua Suomelle rajakorjaukset ja muutokset, tukikohta perustettiin Helsingin kupeelle ja niin edelleen. Eli päästiin niihin tavoitteisiin, ainakin kun vähän katsellaan niin sopivan kaukaa, mitä oltiin esitetty niin kuin ennen sitä sotaa. Eli kun Suomelle oltiin tosiasiallisesti esitetty sellaisia vaatimuksia, jotka olisivat tehneet sotilaallisen puolustuksen mahdottomaksi ja tavalla tai toisella mahdollistaneet Suomen valloituksen, mikä oli se tarkoitus. No sitten kun se valloitussota tulee neuvotteluiden epäonnistuttua, niin voidaan niin kuin palata ikään kuin taaksepäin ja todeta, että mehän nyt päästiin niihin tavoitteisiin, mitä me vaadittiin. Alusta alkaen oli tietysti selvää, että Stalin halusi Suomen liittämistä Neuvostoliittoon ja sillä hyvä, mutta se rauha, mikä päätti talvisodan, voitiin näyttää niin kuin voittona, joka perustui niihin vaatimuksiin, mitä Neuvostoliitto oli esittänyt Suomelle. Suomen näkökulmasta homma oli hyvin yksinkertainen. Meillähän se oli kyse selviytymistaistelusta, Suomen itsenäisyyden turvaamisesta, miehityksen välttämisestä ja Venäjän liittämisen välttämisestä. Niin tässähän sinänsä niin kuin onnistuttiin. Vastoin kaikkia odotuksia suomalaiset pystyivät torjumaan puna-armeijan, saavuttamaan voittoja, pysäyttämään myöskin helmikuussa 40 tämän käynnistyneen uuden suurhyökkäyksen, joka oli se viimeinen yritys musertaa Suomi. Me jouduttiin nöyrtymään merkittäviin luovutuksiin alueiden osalta ja meidän asemamme oli haavoittuvampi, mutta me pelastimme tämän tasavaltamme ja oman elämäntapamme itsenäisyyden ja hallinnon taistelemalla Moskovaa vastaan. Eli molemmille osapuolille lopulta se suostuminen tulitaukoon, rauhanneuvotteluihin ja rauhansopimukseen oli tämmöinen, että oikeastaan päästiin siihen, mitä tietyllä tavalla tavoiteltiin. Ei mikään optimaalinen täydellinen ratkaisu, mutta sellainen, mikä voitiin omille markkinoilla jonkinmoisena onnistumisena. 4. kohtaan olen laittanut sanan Saksa, mutta siinä voisi oikeastaan olla joku tällainen ympäripyöreä kuvaus tällaista laajemmasta kontekstista. Saksahan oli tehnyt Molotov-Ribbentrop-sopimuksen Neuvostoliiton kanssa, jossa itäinen Eurooppa oli jaettu näiden kahden suurvallan välillä etupiireihin ja ne olivat tunnustaneet toinen toisillensa oikeuden sitten laittaa asiat mieleiselle tolalle omalla etupiirillään. Suomi oli tässä järjestelyssä nimenomaan Neuvostoliiton etupiirissä. Saksa kunnioitti tätä sopimusta ja vaikka nyt ei varsinaisesti niin kuin ryhtynyt Neuvostoliittoa tukemaan, niin jättäytyy kuitenkin sivuun. Ja tämä ratkaisu, jossa Saksa, vaikka virallisessa propagandassa olikin kommunistien vastainen, ja sitten kun tuli tämmöinen kommunistisen järjestelmän vastainen sota, asettui sivuun, niin tämä oli itse aika epäsuosittua siellä Saksan suunnalla. Italiassahan syntyi tämmöinen merkittävä liikehdintä, jossa suuria määriä italialaisia ilmoittautui vapaaehtoisesti sotimaan Suomen puolesta. Italiahan oli tämmöinen antikommunistinen, fasistinen valtio, niin sieltä sitä porukkaa olisi ainakin nimellisesti ollut halukkaana tulemaan. Ja tämä oli saksalaisten näkökulmasta vähän semmoinen hankala tilanne, mutta kun kävi selväksi se, että Neuvostoliitolla ei olisi mitään helppoa reittiä Suomeen. Kirjaimellisestihan Neuvostoliitto lähti soitellen sotaan, yliarvioi täysin oman sotilaallisen voimansa suhteessa suomalaisten vastarintaan, niin tässä tilanteessa sitten Saksankin käsitykset alkoivat muuttua
tämän jatkon osalta. Ja Suomen suurlähettiläs Saksassa tapasi marsalkka Hermann Göringin, joka kertoo hänelle, että Suomen pitäisi suostua rauhaan millä tahansa ehdoilla. Ja tätä on tulkittu sillä tavalla, että se osaltaan vaikutti suomalaisen päätöksentekoon sen kautta, että Suomessa nähtiin, että tämä suursota, joka Euroopassa oli käynnissä, talvisodan aikaahan se oli hiukan tämmöisessä niin kuin hiljaisemmassa vaiheessa, että taistelut olivat Keski-Euroopassa laantuneet ja Norjaa ei vielä talvisodan alkaessa oltu miehitettykään, mutta että Suomessa poliittinen johto kenties, näin ovat monet tutkijat esittäneet, lottosi sen puolesta, että Saksa tulisi näissä tulevissa sodissa voittamaan. Ja tähän liittyen osaltaan tulkittu se, että kun Göring sitten kehotti Suomen Berliinin suurlähettilästä välittämään tämän tiedon Helsinkiin, että pitäisi suostua rauhaan, niin tämä saattoi vaikuttaa siihen, että Suomen poliittinen johto näki sen, että ehkäpä siinä tulevassa maailmanjärjestyksessä, jossa Saksa voittaa sodan, niin kunhan välit Saksaan pidetään hyvänä, niin me pystytään korjaamaan kyllä nämä talvisodan menetykset. Ja tässä pitää muistaa se, että kun Saksa hyökkäsi Puolaan ja Neuvostoliittohan sinne myöskin hyökkäsi, tämä oli yhteistoiminnassa tehty homma, Puola jaettiin sitten Berliinin ja Moskovan välillä, niin se luotto sinne länsivaltoihin oli melko heikkoa. Tämä länsivaltojen sotilaallinen koordinaatio ja muuhan oli todella heikkoa ollut siinä. Puola ei tosiasiallisesti minkäänlaatuista apua saanut, vaikka hyökkäykset johtivatkin sodanjulistukseen Saksaa vastaan, niin se, että pitäisikö laskea näiden epävarmojen läntisten maiden varaan vai sitten tehdä nyt se rauha sitten itänaapurin kanssa, mutta veikata sitten tässä suuressa konfliktissa ja suuressa kuvassa Saksan voittoa, niin tämähän näyttäytyi sitten houkuttelevalle. Saksallehan myöskin tämä tilanne oli kansainvälisen politiikan näkökulmasta erinomainen suorastaan. Puna-armeija osoittautui paljon heikommaksi kuin mitä oltiin arveltu. Se Neuvostoliitto kärsi myöskin poliittisen nöyryytyksen, kun sen nakattiin pellolle Kansainliitosta. Ja sitten tämä paljasti myöskin näiden länsiliittoutuneiden sisäiset riitaisuudet. Me emme varmuudella tiedä, tai akateeminen historiankirjoitus sisältää erilaisia näkemyksiä siitä, että mikä tämä Saksan vaikutus tähän tilanteeseen oli. Mutta selvää on, että kyllä sitä niin kuin punnittiin. Selvää on myöskin se, että Suomessa oli pakko ajatella, Neuvostoliitossa oli pakko ajatella niitä tulevia askeleita. Neuvostoliitto tiesi, että se ensisijainen uhka on nimenomaan Saksa. Ei pidä ajautua tilanteeseen, jossa joudutaan heti alkutekijöiksi aseelliseen konfliktiin Ranskan ja Britannian kanssa. Ranska ja Britannia lupasivat Suomelle apua, mutta siellä oli ketuhäntä kainalossa ja mietittiin myöskin pääsyä näille Pohjois-Ruotsin malmikentille, joista tuli sitten tärkeä lähde sitten niin sotatuotannon kannalta kriittisille metalleille Saksalle aikanansa. Saksahan ei sinne mennyt, vaan ihan rahalla Ruotsilta nämä osti. Ja Suomi sitten joutui myöskin miettimään tätä sodan jatkamista ja rauhan tekemistä tässä kansainvälisessä kontekstissa. Että tehdäänkö se rauha nyt näillä ehdoilla, mitkä pelastavat isänmaan itsenäisyyden ainakin lyhyellä aikavälillä. Jatketaanko sitä luottaa näiden läntisten maiden apuun, jotka eivät ole osoittautuneet kauhean toimintakykyisiksi, vai sitten kuunnellaanko niitä saksalaisia, tehdään se aselepo, tehdään se rauha kipeillä ehdoilla, mutta tähystellään sitten jo siihen tulevaan maailmaan, jossa niin Saksa tulee voittamaan. Ja tosiaan sodan päättäneissä syissä oli myöskin taustalla yksinkertaisesti sekin, että Neuvostoliittohan oli pelannut aivan yli oman käteensä. Uskottiin nopeaan voittoon
neuvostopropaganda oli itse asiassa onnistunut vakuuttamaan itse itsensä siitä, että eihän tämä mikään kummoinen homma ole. Voidaan Suomi helposti voittaa, sitä helppoa voittoa ei tullut. Ja tämähän osaltaan oli myöskin sitten siinä syynä, että miksi Neuvostoliitto sitten tähän rauhaan suostui. Siellä alkoi melkoinen itsereflektio ja itse asiassa nämä talvisodan kokemukset osaltaan vaikuttivat merkittävästi siihen, että Neuvostoliitossa ryhdyttiin sitten korjailemaan näitä puna-armeijan puutteita, mitä tulee talvisodan käyntiin ja ylipäätään sodan käyntiin. Toisaalta sitten tämä rohkaisi sitten Natsi-Saksaa siihen, että kun Neuvostoliitto nyt oli näin surkea ja epäonnistunut ja ei kyennyt kuitenkaan käymään tällaista modernia sotaa, niin se vaikutti osaltaan siihen, että kun operaatio Barbarossaa ryhdyttiin suunnittelemaan ja Saksa 41 kesällä hyökkäsi Neuvostoliittoon. Tosiaan tämä Neuvostoliiton varautumattomuus sitten siihen, mitä edessä oli, niin oli tietysti yksi näistä syistä, jonka takia sitten se aikalisä otettiin. Neuvostoliiton näkökulmastahan, kun sitä rajaa saatiin korjaantua, niin niitä välittömiä turvallisuusintressejä pystyttiin ottamaan huomioon. Ja Suomi oli kuitenkin Moskovasta katsoen sellainen melko epäolennainen sivunäyttämö siinä suuressa kuvassa. Mutta viidentenä syynä tosiaan se, että mitään sellaista helppoa voittoa ei tullut. Tuli tällainen tarkistus todellisuuden kanssa, että hetkinen, asiat eivät olekaan aivan sillä tavalla kuin olemme kuvitelleet, mutta samalla onnistuttiin tosiaan harhauttamaan tahtomatta myöskin Saksaa. Tässä kuvassa näkyy sitten suomalaisia upseereita tutkiskelemassa neuvostoliittolaisia hiihto-oppaita talvisodan aikaa. Kiitoksia mielenkiinnosta. Laittakaa kanava seurantaan. Toivottavasti sieltä joku vielä jäseneksikin alkaa, että saapi humanisti kahvirahaa. Ja linkkejä videoihin, jotka liittyvät näihin maailmansodan aikaisiin ja niihin liittyviin tapahtumiin. Kiitoksia. Finlandia, Finlandia, sinne taas matkalla oli Iivana. Kun Molotov lupasi on kaikki haroshi, huomenna jo Helsingissä syödään maroshi. Njet Molotov, valehtelit enemmän kuin itse Bobrikov. Finlandia, Mannerheimin linjalla oli vastus ankara. Kun Karjalassa alkoi hirmutulitus, loppui monen Iivanan puhepulitus. Njet Molotov, valehtelit enemmän kuin itse Bobrikov. Finlandia, sitä pelkää voittamaton puna-armeija. Ja Molotovkin sanoi, että katso Tjorkvas mi, Tjuhna aikoo käydä meitä Kraivelistakin. Njet Molotov, valehtelit enemmän kuin itse Bobrikov. Uralintaa, siellä on Molotovin torpammaa. Sinne pääsee Stalinit ja muutkin huijarit, politrukit, komissaarit ja petroskoijarit. Njet Molotov, valehtelit enemmän kuin itse Bobrikov.